No niin, oikein mukavaa iltaa. Mä oon tuossa video laittanut koko ajan tulemaan tuossa. Mä pelistriimasin hetki sitten ja mä koitan nyt katsoa sitten näkyykö toi video, että koska se tulee toi video linjoille tässä. Meikäläisen video linjoille tässä. Tulis nyt vai mikä tässä kestää? Ei se vieläkään ole lähtenyt tuleen tupeen toi mun meikäläisen video, ja se on pirun kauan sitten, että se on vielä tullut. Mä oon 12.25 laittanut video kelloon jo, mutta 6. Vähän kestää, kun mulla on hikiset noin nettiyhteydet. Nyt on taas hikiset nettiyhteydet. Pahoittelun siitä, että aamuvideo ei tule. Kun mä oon kuvannut 12 minuuttia full HD:ta ja se ei tule, kun netti ei tule tänne betonin sisään. Heti kun mä menen parvekkeelle, niin mulla on semmoinen nettiyhteys, että oksa pois, kun se tulee luikauksena. Kun mä laitan kännykän tuonne parvekkeelle, niin se luikahtaa video niin saatanan nopeasti. Sitten kun mä menen keittiöön, niin mulla netti rupeaa yskimään ja se tukehtuu toi nettiyhteys keittiössä. Sitten kun mä menen parvekkeelle, niin tulee niin nopeasti kuin olla ja osaa. Sitten kun mä menen keittiöön, niin nettiyhteys se tukehtuu. Siellä ei ole nettiä keittiössä hirveästi. Ja sitten kun mennään parvekkeelle, niin kun nettiä on niin, että lähtee. Mun pitäisi koko ajan parvekkeella, että mun olisi kova nettiyhteys. Näin. Tämmönen tapaus. Kyllä se aikanaan tulee se, mikä se video, aamuvideo sieltä. Kyllä se tulee. Mitäs täällä muuta tapahtuu? Mennään katselemaan, mitä muuta täällä tapahtuu. Täällä näin. Kattokaa. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on laitettu astianpesukone päälle. Ensimmäinen astianpesukone pesu, kunnollinen astianpesu on nyt käynnissä. Ja meille tarjoilee Sun konetiskiaineet. Sun Classic. Suomen suosituin konetiskiaine. Sun 150 tablettia. Sun Classic. Puhdasta tulee, että lähtee. Tehokas jopa pikapesussa. Joka pikapesussa tehokas. Katsokaa, pikapesussa. Ai. Tällaiset, tää tarjoili nyt meikäläisen astianpesutarjoukset. On kyllä hiljainen. Homma käy rokaten. Oi, toi nyt jäi tohon. Ton pitää käsin tiskata toi yksi. Se jäi nyt siihen se. Sen nyt voi luukauttaa käsin puhtaaksi, mutta muuten ja sitten. Sitten mä luikautin oman kahvikuppinikin menemään tänne. En hinkkaa sitä enää käsin kahvikuppia. Se lähti tänne luikauksella, tonne meni mun kahvikuppikin. Noin se nyt peseytyy sitten. Tunnin päästä on valmista pesua. 5x5. Ai että mä oon tyytyväinen. Mä oon ihan tyytyväinen. Nyt mä oon tyytyväinen. Mä en tässä mitään muuta tee, kun laitan tässä näitä kahvin nää roskiin nämä ja touhuttelen paljon muutakin nyt. Tänkin ajan mä pystyn hyödyntämään tässä. Et nyt mä olisin vaan tiskaillut tässä, eikä pystynyt tekemään video, kun mä tässä tiskailisin. Nyt mä vetäisin hampaat irvessä tiskejä tässä sitten puhtaaksi. Ja sellaista. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Näin mä täällä touhutan muuta asiaa tässä ja voisin lähteä vaikka suihkuun tässä välissä. Jee, mä voin lähteä suihkuun ja astiat tulee puhtaaks. Nyt mä en, jos mä tiskaisin käsin, niin mä en pääsis nyt lähteen suihkuun. Mä joutuisin odottaa, että mä saan kuuman veren tähän altaaseen ja sit mä joutuisin antaa niitten liota siihen hetken, sit lähtee hinkkaamaan naama eri hampaa tirveessä tiskaamaan niitä tiskejä siinä. Enkä pääsis lähteen suihkuun. Nyt kun mulla on käyttöohjeet pois. Ja sitten tossa mä annoin äitelle vähän rahaa tossa justiin, niin se kävi tossa. Se kävi minimalissa ja se minimalista pyöräytti meikäläiselle pyörän luukon. Nyt mä sain kolmanteen lahjoituspyörään lukon. Nyt mulla on lukko siihen ja nyt mä tarvitsen siihen vaan ton jalan vielä, että silloin jalka puuttuu, niin sit se pysyy pystyssä, niin sit on kaikki 5x5 ja tällaista. Joo. Mä pistän tän videon teille luikauksella kohta tulemaan, kun mä menen tuohon parvekkeelle hetkeksi, niin tää luikahtaa tää video, kun tää tulee niin luikauksella tuossa parvekkeella.
Sitten mä lähden suihkuun sen jälkeen. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Ja... joo, mä lähden nauttiin suihkusta kohta. Ja täällä astiat sillä aikaa peseytyy, kun mä olen suihkussa. Minä olen suihkussa ja astiat peseytyy. Eikö se ole hienoa? Ei muuta kuin 5/5 näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt pesulle.